sanat tähän meidän tapahtumaan, tuo Tuomas Tölli, kirkkoherra. Kiitoksia. Uskallan väittää, että tämä kummallinen talvi on herätellyt meitä ja pysäyttänyt meitä monia miettimään, mitenhän tämä luomakuntamme oikein jaksaa. Tänään onneksi talvinen päivä, tällainen tyypillinen tammikuun päivä. Meille pohjoisen ihmisille, kemiläisille, lumi ja jää, ne kuuluvat talveen. Yleisö, ihastelkaa ja nauttikaa tästä tilaisuudesta.